bö ja tervetuloa riemukkaan Hyundai Insterin kyytiin. Tää auto on kyllä kaikkea muuta kuin tavallinen ja täytyy sanoa, että on kyllä yllättänyt monessa asiassa positiivisesti tää auto ja sopii varmasti monelle ennakkoluulottomalle ihmiselle. Tää ei ehkä ihan konservatiivinen valinta, mutta palataan siihen kohta. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. No ensinnäkin niin aloitetaan tästä ulkonäöstä, joka on varmasti monelle aika vaikea sulattaa. Tässä on nyt paljon uutta ja ehkä nyt se ensimmäinen ja silmiinpistävin asia tässä on, että tämä on todella kapea tämä auto. Ihan niin kuin voitte katsoa, että mun hartia on koko ajan kiinni tuossa B-pilarissa ja en heti muista yhtään muuta autoa edes meidän sieltä Miitä, jossa olisi näin sisällä niin kuin tämä mun hartia toimii hyvin tällaisena mittarina. Mutta se myös näyttää ulkoa, kun tämä on vielä aika korkea auto ja suhteellisen pitkä akseliväli, niin se vielä korostaa sitä kapeutta tässä autossa. Mutta siitä on myös omat hyvät puolensa, mihin palataan vähän myöhemmin. Tässä on kyllä taas tätä Hyundain ennakkoluulotonta designia kyllä monessakin eri kohdassa. Ja nyt ensin jos lähdetään noista ajovaloista, niin tässä on samaa kuin Hyundai Ioniq 5 pikselimäistä valoa sekä edessä että takana, että nuo päivävalot on nyt tuollaiset pikseliviirot tuolla edessä ja sitten siellä alempana puskurissa on tuollaiset isot pyöreät umpiot sitten, jossa on nämä varsinaiset ajovalosysteemit ja sama sitten takanakin on sellaiset pyöreät samanlaiset. No valitettavasti tässä nyt ei kuitenkaan ole niin pitkälle menty, että ne osat olisi vaihtokelpoisia, että keula ja takapään osat olisi samoja, mutta samaa muotokieltä käytetään. Paljon on niinku sellaisia pieniä pyöreitä juttuja tässä autossa. Mutta siis on todella paljon sulateltavaa tässä ulkonäössä. Aika pienet pyörät, nyt tässä on 14-tuumaiset vaan, vai 15-tuumaiset taitaa olla nämä alumiinivanteet. Että on niinku aika pienet renkaat tähän koriin nähden ulkonäöllisesti taas, mutta ei sitä tässä ajossa kyllä huomaa, että ne olisi niinku erityisen pienet. Mutta on kyllä paljon kaikkea pientä featurea sekä keulassa että perässä. Sitten löytyy myös tommoset kattokaiteet tuolta, että on vähän sellaista ehkä seikkailuhenkisyyttäkin, mihin sitten taas muitakin ominaisuuksia tässä on. Muun muassa tämä utility mode eli camp mode, eli tässä voi kyllä kivasti sitten yöpyäkin, mutta palataan niihinkin myöhemmin vielä. Mutta kyllä tässä ulkonäössä on siis sulateltavaa ja varsinkin kun on ajanut jonkun pidemmän lenkin isompaa tietä ja sitten kun hyppää autosta tulos, niin sitten on aina, että onko tämä oikeasti noin pieni auto, vaikka ei tämä tunnu siltä sitten kun täällä ajelee. Tämä on hämmästyttävä auto kyllä monessa mielessä. Ja tuo takalasikin on tosi kaareva reunoista, että harvoin niin kuin takalasit on noin kaarevia. Mutta se on taas tietysti kun on kapea auto, niin se lasi täytyy jo alkaa kaartumaan, ettei ole sitten enää pelille varaa. Näkyvyys on kohtuullisen hyvä kuitenkin tuonne taakse, siis todella hyvä. Moneskaan autossa ei taustapeilin kautta näin hyvä näkyvyys. No sitten tullaan tänne sisätiloihin. Tänne on yllättävän helppo tulla kyytiin. Nyt mulla on kuitenkin tää penkki tosi alhaalla. Mutta silti vaikka tää on pieni auto, niin no ehkä vähän nyt tää oviaukko tässä nyt mua vähän niin kuin ahdistaa välillä, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Että kyllä mä tähän mieluummin hyppään kyytiin kuin Audi GT e-troni, että kyllä tää selvästi niin kuin väljempi on siinä mielessä tai mukavampi käyttää. Mutta ensimmäisenä kyllä huomaa sen, että tää on todella kapea, että jos tässä nyt on 2 harria vierekkäin, niin kyllä aika lailla olkapäät on sitten yhdessä tässä näin keskellä, mutta ei nyt sinällään niin kuin muuten mitään vikaa, että tää on jopa yltäkylläinen tää kuljettajan näkymä. Täältä löytyy, täällä on nyt paljon fyysisiä painikkeita ja 2 näyttöä löytyy ja sitten vielä lämmityslaitteen näyttö. Tää ei niinku tässä kohti tunnu mitenkään halvalle sähköautolle, vaikka siitä kuitenkin on kyse. Ja niinku, no tää on kovaa muovia, tää on ehkä vähän pehmeä, tää ei nyt ihan ämpärimuovi, mutta aika kovia nämä materiaalit täällä.
Että ei nyt ehkä sinällään niinku mitään sellaista ultimaattista laatua tietenkään tähän hintaan voi saada, mutta ei tää tunnu silleen halvalta. On täällä vähän tällaista kangasmaistakin joissain kohtia. Tosi niinku ergonominen tää. No näitä keppejä ja tikkuja täällä on nyt taas enemmän kuin laki sallii. On vaihdetikkuja, sitten on vilkut tossa ja täältä löytyy, vilkut on siis täällä ja tossa on pyyhkijät. Löytyy drive-moodikin vielä tästä ratista, sitten tietysti nämä vakionopeussäätimien ja radion säätimet. Ja sitten on vielä läpyskätkin, josta voi sitten rekuperaatioon säätää. Ja löytyy parkkitutkat tietysti ja peruutuskamerat. Kaikki mitä nyt niin oikeastaan isommistakin autoista löytyy. Löytyy ajoavustimet, Blue Linkit, saa myöskin puhelimen heijastettua näytölle, navigoinnit. Et on kyllä niinku erittäin monipuolinen varustus tähän hintaluokkaan. Nyt tää kyseinen auto on siis paremmilla varusteilla. Olikohan tää nyt se Into 49 kilowattituntia, ja tää taisi olla 33 000. Palataan siihen hintaan vielä. Joo, ja sitten itse asiassa nyt mä löysin täältä yhden pistorasian, eli täältä löytyy vielä tätä V2L, eli täältä löytyy ihan tällainen perinteinen 230 voltin pistorasia myös täältä sisältä. Sitten löytyy käsinoja, tää on kyllä tosi hyvä. Ja kun nyt tää B-pilari on mun olkapäässä kiinni koko ajan, niin se tarkoittaa myös sitä, että vasemmalle kädelle on myös ihan tollanen hyvä paikka tossa. Ja sitten semmonen ihan kiva, hauska pikkujuttu, mikä on huomannut, että täällä on tosi kiva ajaa mutkaa, oikealle kääntyvää mutkaa, koska silloin tässä näin niin kuin automaattisesti ollaan jo nojallaan tähän B-pilariin ja on niin kuin tosi tukeva olo tässä autossa. Toisaalta jos tässä olisi joku vähän isompi kaveri vieressä, niin täällä olisi varmaan ihan kiva ajella mutkatietäkin, koska sitten molemmat voi nojata ja tukeutua aina toisiinsa. No tää keskikonsoli nyt on taas pikkusen just mun polven kohdalla, mutta ei siinä ole sellaista mitään ärsyttävää saumaa, mikä nyt painaisi. Ja sitten kun laittaa ton vakkarin päälle, niin sitten mä voin jopa ihan rennosti siirtää ton polven ihan reilusti tohon keskelle. Ja tässä on kyllä hyvin tilaa, kun ei ole sellaista varsinaista keskikonsolia, vaan tollanen nysä vaan tossa. Ja tässä on ihan hauskasti tää penkki, tavallaan tää kuskin penkki, niin siihen on integroitu tää mukitelineet ja vähän tällaista pehmustetta. Eli tässä on kyllä niinku tällaista, melkein voisi sanoa, että jopa vanhojen autojen harrastaja sanoo, että on 3 istuttava etupenkki, kun tää on vähän pehmustettu tää keskipaikkakin tässä. Mutta ehkä silloin vähän kompensoitu tätä auton muuta kapeutta sitten, että penkkiä on sitten vähän leveämmälti. Mutta ei tää kyllä niinku näiden varusteiden puolesta tunnu mitenkään halvalle autolle. Että kyllä tässä niinku semmonen, ei tarvii mistään radioista tinkiä eikä muista, että kyllä tässä niinku semmonen, jo takalasin nostajatkin löytyy ihan täältä omina nappuloina, että ei ole nappuloista tingitty. Toi etulasi on aika pystyssä ja se on oikeastaan vähän niinku ihmeellistä, että vaikka tää on aika tällainen kuitenkin kantikas tää auto, niin sitten tässä oli aika pieni kulutus. Taas mä menen edelleen juttuja, mutta sitten takapenkistä pitää sanoa, että ne on kans nerokkaan, tää suhteellisen pitkä akseliväli, niin se tekee sen, että tuolla takapenkillä on myöskin todella hyvin pituussuunnassa tilaa. No leveyttähän se ei tietenkään auta, mutta pituussuunnassa on hyvin tilaa ja sitten nuo takapenkit myös säätyy pituussuunnassa. Eli jos tarvii vähän enemmän tavaratilaa, niin sitten siirretään ne penkit ihan eteen. Ja sitten jos tarvitaan henkilökuljetuskapasiteettia, niin sitten penkit siirretään ihan taakse. Ja tietysti nyt vielä tässä autossa on sitten erikoisuutena, että kaikki penkit, myös etupenkin selkänojat voidaan kaataa ihan vaaka-asentoon. Ja sitten tästä saadaankin jo vähän niin kuin tällainen mini-matkailuauto, mistä mä nyt tietysti olen tosi innoissani. Valitettavasti nyt en sattuneista syistä niin päässyt oikein kunnolla tätä niin kuin ominaisuutta koeajamaan. Mutta ehkä joskus sitten kesemmällä päästään kokeilemaan näitä Camp Modin asetuksia vielä tässäkin autossa. Mutta tää tulee siis ihan tämmönen varmaan 120 senttiä leveä sänky. Kyllä siihen varmaan joku patja siihen tarvii ja ehkä jotain täytettä sitten noihin jäljelle jääviin aukkoihin, mutta aika hienosti suunniteltu kuitenkin. Ja toi tavaratila, niin se siis säätyy vähän sen mukaan, missä asennossa noi takapenkit on.
Ja sitten sieltä välipohjan alta vielä löytyy aika paljon sitä tilavuutta, että hienosti sekin kyllä suunniteltu. Rouva Lohikäärmeellä oli kyllä yksi validi pointti tähän auton kapeuteen ja tähän C-pilariin liittyen, nimittäin se, että talvella tää sit varmaan tuntuu aika kylmälle olkapäässä, koska se on tossa hänelläkin aika lailla kiinni siinä koko ajan, niin se voisi sitten tehdä sellaista pientä viileyden tunnetta talvella. Tietysti sitten ehkä toinen huono puoli voi olla sitten siinä ikävässä tilanteessa, että auton kanssa kolaroisi, niin sitten sitä rutistumisvaraa on vähän vähemmän, kun tämä pilari alkaa heti työntyä tähän kuljettajan paikalle. Tosin kyllähän siinä sivutörmäyksessä, niin silloin se kuljettaja kuitenkin heilahtaa voimakkaasti tonne vastaliikkeen suuntaan tai törmäysliikkeen suuntaan, niin silloin joka tapauksessa se ihminen törmää siihen pilariin sitten ennemmin tai myöhemmin, jos ei sitten sivutörmäys tyyny tuohon väliin, mutta vaikea nyt kuvitella, miten se tyyny nyt tuohon olkapään väliin ainakaan mahtuisi. Kyllä täällä on tyyny, mutta se tulee varmasti tähän pääkohdalle. No sitten tähän ajettavuuteen, joka on mun mielestä niin kuin ehkä edelleen niin kuin sopii tähän uskomattomaan linjaan. Yleensähän sähköautot tuntuu niin kuin koko luokkaa isommalta. Eli nyt jos vaikka ajattelisit, joku Volkswagen Polo tuntuu ajettaessa Volkswagen Golfilta, koska se on painavampi ja painopiste on alhaalla. Mutta tää on jotenkin ihan käsittämätön. Tää on kuitenkin samaa koko luokkaa kuin toi meidän Seat Mii. Mutta kun mä ajoin tonne mökille sen 150 kilometriä moottoritien nopeutta, niin ei ollut niinku mitään heikkoa ajaa sitä 120 tai jopa vähän reipasta vauhtia tuossa pääsiäisruuhkassa. Ja varmaan siellä kyllä näytti sille, että moni isomman auton omistaja ärsyyntyi, kun tällainen kapea pieni koirankoppi tulee reilua 120 ohi ja ei olekaan sitten heti väistymässä tieltä, niin se oli monelle aika paha paikka, että tollanen pieni auto menee täällä. Ja siis tää tuntuu todella vakaalta ja tukevalta tollasissa motorinopeuksissakin, eikä tässä niin kuin, mä en oikeastaan mitään vikaa löytänyt tästä muissakaan tilanteissa, että edelleen pääsin ajamaan sinne mökkiteille ja huonolle asfalttitielle ja siellä oli aikalaisia routaheittoja, niin hyvin toimii jousitus niissäkin, että ei pohjaa eikä tunne joustovarat siellä vastaan. Ja ohjaus nyt on, ei mikään tietenkään semmonen urheiluautomainen, mutta huomioon ottaen nämä pienen rengaskoon, aika pienet vanteet, eli on paljon kumia, niin mun mielestä tässä on kyllä oikein hyvä tää ohjaustuntuma ja sopiva, että se ei ärsytä missään kohtaa. Käsittämätön pikkuauto kyllä. Tää on niinku ehkä uskomattomin tämän koko luokan autoista, mitä nyt on tähän asti koettu. Miten paljon tähän on saatu kaikkea tähän hintapisteeseen vielä, niin mieletön paketti. Joo, ja tosiaan, olikohan nyt 110 vai 115 hevosvoimaa tässä tehoja. Ja oikein niin kuin iloisesti tuntuu liikkuvan, että ei ole kyllä tarvi olla liikenteen tukkona. Ja jos nyt mennään 15-20 vuotta taaksepäin, niin todella tehokkaassa perheautossa oli tämän verran tehoa. Että normaalisti ne oli siellä 50 ja 100 hevosvoiman välillä. No okei, no oli painoakin puolet vähemmän, mutta kuitenkin niin ei se paino sitten enää suuremmissa nopeuksissa ole niin merkittävä kuin siinä ihan liikkeelle lähdössä. Että kyllä on niinku sopivasti aseteltu tehoa tähän. Etuvetonenhan tää on sitten, että sillä on tietysti saatu kaikki tekniikka tonne pellin alle ja myöskään mitään frankkia tuolla ei ole. No sitten mennään sähköauto-ominaisuuksiin ja nämä on aika lailla linjassa ja kohdallaan, tai siis hyvät tähän koko luokkaan, paitsi ehkä toi pikalatausnopeus. Tässä on siis 11 kilowatin kotilataus, mutta 85 kilowattia taisi olla vaan se pikalataus, eli se on ehkä vähän maltillinen nyt, jos kuitenkin tää on 50-49 kilowattituntia tää akku, niin se C-lukema ei ole kovin hyvä. Ja nyt jos mä oikein käsitin ton akkutohtorin luennosta, niin tässä on nyt tätä uutta, olikohan se nyt NMCA-akkua. Voi olla, että menee nyt kirjaimet väärin, mutta uusi akkukemia, jossa on siis alumiinia vähän mukana. Ei sitä nyt tietenkään tässä
käyttäjä varmaan näe mitenkä tai tunne, että miten se toimii tai on erilainen, mutta sillä saadaan nyt sitten näitä kalliita materiaaleja sitten akusta vähennettyä. Eli latausnopeus, ehkä pikalatausnopeus vähän vaatimaton. Voi olla myös, että siinä on tietty jotain varovaisuutta nyt kun on uusi akkukemia, että halutaan ensin vähän kokemuksia siitä. Mutta eihän se kuitenkaan merkittävästi sitten eroa siitä NMC:stäkään. Sitten kulutus on kyllä mahtava, siis mahtavan pieni. Nyt on ajanut melkein 500 kilometriä ja kulutus on 16,3 ja sinne mökille kun mä menin, saattoi olla vähän myötätuulta tai ainakin oli tosi tyyntä, niin kulutus oli koko sillä matkalla, niin olikohan se vähän vajaa 16 ja siinä oli kuitenkin moottoritietä 120 vauhdilla aika pitkä, suurin osa ja ihan käsittämättömän pieni. Sitten tuossa Kehä kolmosella sellaisessa seutuliikenteessä niin 10 ja 12 kilowattitunnin välillä se kulutus oli 10-15 astetta lämmintäkin kyllä. Et on kyllä saatu kulutus pieneksi. Se tuntuu jotenkin uskomattomalle, koska tää on kuitenkin aika korkea tää auto, mutta siinä se sitten tulee myös se kapeus avuksi, että kun sitä otsapinta-alaa, eli sitä poikkipinta-alaa, mihin se tuuli voi vastustaa, niin, ja viima tai ilmanvastus, niin sitä on vähemmän, niin silloin se kulutus näkyy kyllä. Näkyy kivasti täällä kulutuslukemissa, että aika maltillinen se lukema ja nytkin mennään taas alle 15 tämän päivän ajot, että jos laskee siitä 49 kilowattitunnista, että on vaikka sitten se 16, niin sehän on pitkälle yli 300 kilometriä, ihan niin kuin todellista toimintamatkaa. Niin tämän koko luokan autolle yli 300 kilometriä, niin mä pääsin niin kuin täällä melkein mökille ja takaisin ilman mitään latauksia edes siellä kohteessa. Ja se tuntuu kyllä uskomattomalle, kun tuolla meidän sieltä miillä tuskin pääsee yhtä sivua ilman välilatausta. No se on vähän reilu 30 kilowattituntia ja siinä on vielä se kulutus nousee aika reippaasti sitten kun vauhti nousee. Mutta tässä on kyllä onnistuttu tässä ilmanvastuksessa ja kulutuksessa myös korkeimmissa nopeuksissa. Et ei se niin kuin nyt paluumatkallakaan sit moottoritiellä se kulutus noussut vähän yli 20 taisi olla, että muutama kilowattitunti vähemmän kuin tuollaisissa keskiluokan perheautoissa. Mutta sitten niitä muita kivoja juttuja, hyviä sähköauto-ominaisuuksia, niin löytyy nyt regenerointi iPedalilla, eli tää kyllä sitten ihan pysäyttääkin auton. Ja sitten mitä nyt tietysti monesta autosta olen kaivannut, niin akun esilämmitys löytyy, mutta se on valitettavasti vaan navigaattorille. Sieltä ei löydy nappulaa. Että se voi olla ainut syy, miksi mä nyt sitten antais tälle hyvää sähköautoleimaa, koska tässä on kuitenkin V2L. Eli täältä saa 3,6 kilowattia ulos tehoa sekä täältä sisältä tai sitten tuolta ulkoa siihen siis latauspistorasia. Tämä latauspistoke on muuten tuolla keulassa, että se on aika poikkeuksellista, mutta tietysti kaikki tekniikka on nyt sitten sähkötekniikka laitettu tonne keulille, niin sikäli järkevää. Eli tämä auto oli in-varustetasolla, eli tämä on nyt tämä kaikista paras ja tämän lähtöhinta on 29 990 €. Ja halvimmillaan tuo 42 kilowattituntinen on 25 990. Eli sillä 42llakin, niin silläkin se toimintamatka on pitkälti yli 250 kilometriä. Eli on kyllä aika hyvä tämä kulutus. Nyt täytyy siis muistaa kyllä, että nyt on kevät tässä justiin tulossa, että lämpötilat on tuossa plus 5 ja 15 välillä ollut, että tietysti ne sitten talvella vähän kutistuu. Ja tämän koeajoauton kokonaishinta on 34 010 €. Käyttöetu 365 € tai 425 € vapaa käyttöetu. Tuo on kyllä mahtava paketti. Niin ja sitten vielä tosiaan V2L löytyy se Camp-moodi täältä, eli voi sitten retkeillä tällä myöskin. Mutta mun täytyy sanoa, että mä oon todella vaikuttunut nyt tästä autosta ja kyllä mä ehkä annan tälle kuitenkin nyt sen hyvä sähköautoleiman, vaikka se akun esilämmityksen nappula puuttuu
Mutta kuitenkin tällä nyt varmaan aika harvoin Lappiin lähdetään tämän koko luokan autolla. Mutta tällä voisi hyvin lähteä Lappiin ja varsinkin vielä sellaisessa retkeilymeiningillä, niin tämä olisi kyllä aika mainio peli. Katsotaan lähteekö joku mun kanssa kesällä Lappiin tämmöisellä. Mä lähden bussilla ja joku lähtee sitten Insterillä. Katsotaan millainen reissu siitä tulisi. Voitte ilmoittautua vapaaehtoisina, niin katsotaan saadaanko järjestymään. Vaikuttava pikkuauto kyllä, täytyy sanoa, että hienon auton on Hyundai tehnyt. Tähän hintaluokkaan vielä, niin on kyllä ominaisuudet todella hyvin kohdalla. Ajettavuus yllätti niin kuin todella positiivisesti, että tämä ei tunnu yhtään niin pieneltä, miltä tämä näyttää. Mutta käy kommentoimassa, onko sun maku liian mummoankkamainen tai koirankoppi, tai mikä nyt sitten sun sananvarastossa kuvaisi tätä autoa hyvin. Mun mielestä tämä on todella persoonallinen ja erikoisen näköinen auto, ja varmaan riittää ainakin puhuttavaa, jos tällä menee latausasemalle tai sukulaisen pihaan, että mikäs tää on. Käy kommentoimassa, käy tykkäämässä ja käy tilaamassa kanavaa ja käy myös tilaamassa Bö Plus-jäsenyys, niin pääset näkemään nämä videot aina ensimmäisten joukossa. Palataan seuraavaan sähköautovideoon. Pöi pöi! Ai niin, ja sitten mun piti vielä selitellä tässä, että minkä takia tää koeajo jäi pikkusen ehkä lyhyeksi ja kuvaukset täytyy tehdä nyt tässä ihan viime tingassa ennen kuin palautan tämän auton. Kilometriä tuli siis ajettua paljon, mutta kuvaukset jäi nyt sitten sattuneesta syystä hieman viime tinkaa, koska tuossa pääsiäisen pyhinä niin meikäläisestä tuli nyt sitten iso isäni ja vähän ollut tässä kaikenlaista muuta toimintaa, mutta tämmönen iloinen perhetapahtuma on siis päässyt tapahtumaan.